Gösta Serlakiuksen taidesäätiö huusi lauantaina huutokauppatalo Hagelstamissa kovan kilpailun jälkeen Helene Skjerfbeckin maalauksen näyttelijä Matti Kianlinnasta. Huudettu hinta 445 000 € on korkein, mitä Skjerfbeckin teoksista on tänä vuonna maksettu. Korkeimmillaan taiteilijan töistä on maksettu jopa 1 000 000 €. Hagelstamin intendentti Mikael Skjerfbeck pitää muotokuvaa ja sen tarinaa kiinnostavana. Helene Skjerfbeck inhosi näyttelijöitä. Hän piti heitä teennäisinä ihmisinä. Kian maahan hän kuitenkin ihastui, kertoo Skjerfbeck. Maalaus on siinä mielessä harvinainen Skjerfbeckin teos, että siinä malli on kuvattu suoraan edestäpäin. Teoksen lähtöhinta oli 300 000 €. Kolmen miehen kokonaisuus Serlakius-museoiden kokoelmassa muotokuva täydentää Helene Skjerfbeckin modernististen henkilökuvien sarjaa, kerrotaan säätiöstä. Mänttään aiemmin hankitut 1920-lukua edustavat ryöväri Paratiisin portilla 1924-25 ja autoilija Måns Skjerfbeck 1929 muodostavat yhdessä näyttelijän intensiivisen muotokuvan kanssa eheän mieskuvien kokonaisuuden. Teos yksityiskokoelmista muotokuva näyttelijä Matti Kianlinnasta 1900–1931 on ollut valmistumisestaan saakka mallin ja hänen sukunsa hallussa, eikä sitä ole koskaan nähty Skjerfbeckin 1862–1946 tuotannon esittelyissä. Jättävästi teoksesta ei ole tehty luonnoksia tai toisintoja. Hagelstam muotokuva on siinä mielessä harvinainen Skjerfbeckin teos, että siinä malli on kuvattu aivan suoraan edestäpäin. Skjerfbeck tutustui Matti Kianlinnaan muutettuaan Tammisaareen kesällä 1925. Kianlinna oli Tammisaaren pakkotyölaitoksen johtajan Edward Kianlinnan poika, joka nuoresta iästään huolimatta oli saanut kokemusta vaativistakin teatterirooleista. Hän tarjoutui itse malliksi taiteilijalle, joka oli tuskaillut mallien puutetta. Liikkuu sulavasti kuin käärme, taiteilija kirjoitti uudesta tuttavuudestaan ystävälleen Einar Reuterille. Herra Kianlinna liikkuu sulavasti kuin käärme käsivarsiaan sivellen ja puhuu, tarvitaan yksi istunto lisää ääriviivan takia, mutta nyt en jaksa sitä. Kahden herkän persoonan tuttavuus syveni ystävyydeksi, joka katkesi Matti Kianlinnan ennenaikaiseen kuolemaan vuonna 1931. Skjerfbeckit esille 2019 Serlakius-museoiden johtaja Pauli Sivonen kertoi Östölle taidesäätiön hankkineen useita Skjerfbeckin maalaamia miesmuotokuvia viime vuosina. Skjerfbeck tunnetaan kauniiden, herkkien tyttöjen kuvista, mutta viime aikoina meillä on ollut miehisempi linja, Sivonen sanoo. Taidesäätiö suunnittelee tekevänsä uuden kokoelmaripustuksen vuonna 2019, jossa Skjerfbeck tulee olemaan isosti esillä. Siinä tulemme esittelemään kaikki meidän viime vuosien Skjerfbeck-hankinnat, Sivonen sanoo.